Kollarin soraraide oli Vilppulassa sijainnut entinen valtion rataverkon sivuraide, joka haarautui Orivesi-Haapamäki radalta Pollarin sorakuopolle. Ensimmäinen tieto soraraiteesta löytyy vuoden 1923 teoksesta VR ratapihat ja pituusprofiilit, jossa Pollarin soraraide on mainittu Vilppulan alaiseksi vaihteeksi. Etäisyydeksi Vilppulaan on merkitty 4,75 kilometriä. Tässä vaiheessa raide oli VR:n omassa käytössä radan rakentamisen tarpeisiin. Maanmittauslaitoksen vuoden 1938 pitäjän kartassa sorakuopan kohdalla lukee Vuohioen VR:n sorapalsta ja kartalla näkyy raide sorakuopalla. Kartan mukaan raide ei tässä vaiheessa johtaisi soraraiteelle asti eikä haarautuisi sorakuopalla kahdeksi raiteeksi, mikä on kuitenkin ristiriidassa aiemman tiedon kanssa. Valtionrautateiden oma kirjallinen julkaisu lienee lähteenä luotettavampi kuin myöhemmin painettu pitäjän kartta. Raide on ollut mahdollisesti olemassa sorakuopalle asti jo vuonna 1923. Valtionrautateiden aikataulukirjan 113 liite numero 2 vuodelta 1947 tuntee Pollarin vaihteena. Virallisesti raide avattiin liikenteelle kuitenkin vasta 10. lokakuuta 1950. Edellä mainittujen perusteella voidaan päätellä, että raide oli VR:n omassa ei-kaupallisessa käytössä jo kauan ennen tätä. Virallinen avauspäivämäärä koskeekin siten vain kaupallisen liikenteen kuljetuksia. Vuosien 1950 ja 1951 ilmakuvissa raide näkyy hyvin koko pituudessaan Keuruuntien ylittäen ja sorakuopalla kahdeksi raiteeksi haarautuen. Mainittuina kuvausajankohtina raide oli aktiivisimmillaan. Pollarin sorakuopan raide ylitti Keuruuntien eli seututie 348 tasoristeyksellä. Raide haarautui jo ennen tasoristeystä kaksiraiteiseksi. Raiteen pituus oli 590 metriä pääradan vaihteelta Keuruuntielle asti, jossa raide haarautui vielä kahdeksi 280 metrin pituiseksi lastausraiteeksi. Kokonaispituus Pollarin sorakuopan raiteella oli siten noin 870 metriä. Pollarin raide on mainittu vielä vuoden 1963 liikennepaikkojen välimatkat kirjassa, mutta vuoden 1979 peruskartassa raide on jo purettu. Raiteen liikenne on siis loppunut vuosien 1963 ja 1979 välillä. Nykyinen ratalinja on osin tienä ja osin epämääräisenä polkuna sorakuopan alueella. Varsinaisen sorakuopan alueella on nykyisin motocross-rata, mutta raiteen alkupää on ajokuntoisena metsätienä, joka ei tosin johda mihinkään. Kiitos kun katsoit videon, muista tykätä ja tilata kanava.